world's going to implode. Ja, det här är det. Ja, det här är det. Det är det. Alkaa meikäläisesti tulee. Eka yksi. Sitten siinä ja siitä se lähtee. Vaan rauhoittuu. Kuinka tuossa näin käy? Siinähän meidän pitäisi toi. Ei ole aivan aikaisemmalla tekemään häntä junaa. Sitten tajusit, että se on aika pitun vaikeeta, kun mä käsin tehdä häntä junaa. Joo. Se on vaikeeta ja se vie hirveän suunnilla. Kaikki on pitkät häntä. Tää on hyvin monella. Täällä on suomalaisia vähän siellä täällä. Pinno! Pinnoöljyä. Everybody! The parade starts now! I don't remember the name. The other girl. Lion King. Lion King. Thank you.
Very fast.